nykypäivänä yrittäjä, oliko jo peliuran aikana selvää, että lähdet jääkiekon jälkeen yrittäjäksi? No joo, kyllä se aika selvä mulle oli, että sanotaanko, että ei välttämättä ihan sillä uran alussa, mutta tuossa viimeisen viikon aikana, niin kyllä mä haaveilin jopa siitä, että pääsee kontrolloimaan omaa aikataulua, vaikka tiesin, että se tarkoittaa myös välillä pitkiä päiviä, mutta aina on tykännyt. Pelaajanakin tykkäsin siitä, kun sai kesäisin kontrolloja omaa aikataulua, että milloin reenaa, niin ollut kiva ja olen tykännyt kyllä tähän asti tästä tosi paljon. No niin, sehän kuulostaa hyvälle. Sitten tulevaisuudessa, että miten ajattelit kehittää liiketoimintaa? No, mitenhän vastaa sillä lyhyesti, mutta varmaan ehkä kaksi, että mä tällä hetkellä käyn vähän koulua lisää ja pyrin sitä kautta lisäämään omaa ymmärrystä ja tietotaitoa tietenkin. Ja sitten on tuossa muutamien yritysten kanssa vähän virityksiä, että saisi vähän laajennettua palvelua, mitä tarjoaa. Ja sitten tietenkin mua kiinnostaa tosi paljon myöskin tuo yksilövalmennus, urheilijoiden psyykkinen valmennus. Ja siinä varmasti tekemällä oppii paljon ja uskon, että tuosta jatkokoulutuksesta on myös siihen hyöty. Jes, sitten vielä vähän saman toistoon, mutta oletko huomannut asioita, joita olisit voinut tehdä eri tavalla, mikä olisi kehittänyt toimintaa enemmän? No ehkä se semmoinen ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, että kun tässä 20 vuotta pelasi ja joku toinen teki aina kalenteriaikataulut, että missä pelata ja milloin, niin ehkä semmoinen kalenterihallinta on semmoinen, että mitä kannattaa opetella aika hyvissä ajoin. Että sinänsä ei ollut ongelma ei ollut se, että muistaisi mennä paikalle, mutta ongelma on se, että kun tunteja on liian vähän päivässä, niin meinaa olla vähän kiire välillä, mutta sitä on tässä aika paljon opeteltu ja opittu, ja mutta se olisi varmaan ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen. Kyllä, kyllä. Sitten pakko tähän kohtaan sanoa, että sulla on aika mahtava ura takana tällä hetkellä, että miltä tuntui, kun kasvattajaseura Oulun Kärpät antoi sinulle mahdollisuuden lopettaa uran heidän pelipaidastaan koronasta huolimatta? Olen tosi kiitollinen Kärpille siitä, että he olivat valmiita venymään tietyllä tavalla ja tekemään noin spesiaali jutun, että sai vielä pelata ja sai omat läheiset tärkeät ihmiset katsomaan. Ja olen tosi kiitollinen. Oli hieno päivä. Varmaan yksi ikimuistoisimmista päivistä, vaikka paljon sai kokea uralla, niin menee sinne ihan varmasti ihan kärkeen. Voi olla jopa, että jonkun voi päästä, se on varmaan saattaa jopa paraskin muusta. Jes, sehän kuulostaa hyvältä. Sitten vielä, että kun pelasit tuolla Oulussa, niin oliko missään vaiheessa suunnitelmia vaihtaa maisemaa liigan sisään? No ei oikeastaan semmoista ihan edes lähellä piti tilannetta. Totta kai kun pitkään pelasin, niin välillä on vähän keskusteltu ja ollut jotakin tavallaan tunnusteluja muiden kanssa, mutta ei ole ollut onnellisessa asemassa, että mä oon tykännyt olla Oulussa ja samalla seuraa halunnut pitää, mutta niin mä oon päästy tosi nopeasti aina kyllä yhteisymmärrykseen, mutta ei se kauhean lähellä ei ollut. Jes, no mitä sitten jääkiekkokysymyksillä jatketaan, että mikä turnaus on jäänyt parhaiten mieleen leijonapaidassa? No kyllä se Bratislava 2011 on, että aina kun pääsee kokemaan tuommoisen joukkohulluuden, niin on se hieno. Kyllä, kyllä. No, mitäs sitten niin nykyhetkestä, että mitäs mieltä olet tällä hetkellä Suomen nykyisestä jääkiekkotilanteesta? Mun mielestä meillä on tosi hyvä tilanne. Meillä tulee koko ajan nuoria lupaavia pelaajia. Tietenkin nyt niin tavallaan ihan konkreettisesti tämä hetki, niin kaikki muutkin alat ja ihmiset, niin tuo korona koskettaa meitä ja se haastaa meidän niin yhteistoimintaa ja sitoutumista, mutta samalla se on myös mahdollisuus kehittää toimintaa ja pitää taas luemmin huolta toisista ja ihmisistä ympärillä. Mutta isossa kuvassa on tosi ylpeä seurata, hieno seurata nuoria pelaajia, kun ne tulee ja vallottaa maailmaa ja liikaa. Joo, sitten vielä tuosta, että minkälainen kokemus oli pelata NHL:ssä? No olihan se hieno se, että pääsi näkemään vähän sitä pienen pojan unelmaa ja tietenkin mahtavaa ollut päästä pelaamaan hyviä pelaajia vastaan ja tajuamaan, että kuinka hyviä he oikeasti ovat.
Kyllä, kyllä. Sitten mä haluaisin vielä noista olympialaisista kysyä, että oliko siellä jotenkin niinku erilainen tempo verrattuna vaikka MM-kisoihin? No totta kai varsinkin ne olympialaiset, missä tavallaan oli myös NHL-pelaajat mukana, niin onhan siellä, kun on parhaasta parhaat paikalla, niin taitotaso ja vauhti ja kaikki on sitten siellä ihan huipulla. Että huikeita lätkää ja tietenkin hienoa, että pääsee aika läheltä seuraamaan sitä. No niin, sehän kuulostaa hyvälle. Ja sitten tota, vielä tässä haluaisin kysyä, että miten päädyit tuohon Siimaren asiantuntijatiimihommiin? No ehkä se yksinkertaisuudessa, että vaikka pelaajaura on loppu, niin rakkaus jääkiekkoon on säilynyt. Ja tota, on kiva ollut päästä näkemään vähän eri kulmasta jääkiekkoa. Ja samalla myös itselle on ollut tosi mukava semmoinen tietty paineton tila, että ei tarvitse murehtia siitä lopputuloksesta nyt. Että tota, nyt saa vaan nauttia hyvistä pelisuorituksista ja jääkiekosta ja tietenkin varsinkin tämmöisenä aikana, niin yleensäkin live-urheilusta, niin on ollut kyllä tosi kiva. No niin, se on hyvä kuulla ja sitten niitä odottaa sieltä tulevaisuudessa. Mutta joo, kiitos vielä kaikille striimin seuraajille ja hyvää päivänjatkoa kaikille. Yes, kiitos. Kiitos.